Anttila tällä hetkellä pitää perään. Ja niin kuin kerroin, 3 kierrosta. Elikkä Janne on nyt 30 metriä ottanut tuota etumatkaa ja etumatka on vaan lisääntynyt. Nyt sitä on 50 metriä ja vanhamaa edelleen 20 paikkaa. Elikkä Aavina oli ajettu 1,5 kierrosta ja Janne Roininen kyllä dominoi tätä lähtöä sillä mielellä, että mikäli auton koriin ei tule ongelmia, moottoriin ei voi tulla ongelmia, moottorina on Volvo. Voihan reikä rikkoa tässä jotain omistusta, mitä ei tule sattumaan, elikkä traktorin renkaaseen ja taistelua kuitenkin 4. paikasta on. Mutta se, joka tulee tämänlainen voittamaan, voittaja kertoo etukäteen. Janne Roininen, PR Team 2000. Näin siististi Janne heittää maalisuoralle ja Aavina oli 6. Ei huono, sanotaan näin sekä.